Saan naulan. Heitä ilman vauhtia. Toinen kiekka. Tää kiinni. Hyvä käänti. Niin minulla on plus yksi, sinulla on plus kolme ja Malisella plus neljä. Plus neljä. Okei. Okay. Parempi kuin äsken. Kyllä, tuo oli hyvä. Hyvä heitto. Se on tämän kameran vikaa, vittu tulee yritetty ihan liikaa. Ylitaitojensa. Niin. Mopolla moottoritielle. Ja niin edelleen. Ui, miten jäi vapaattamaan. Missä se on? Vähän älytön lähtenyt korkealta. Missä se maailmanluoka heittää lätty on? Meikä tuo aloittaa täältä nelosväyliltä. Se on vastaan haaste. Karatahan siihen ensimmäiseen oksaan. Perkele! Ajattelin, että jatko sitten väylätä kolme lähestymistä. Mikko. Pikkusen liian kovaa oli. Räsänen, otahan tää kamera, mutta älä nyvin näihin hallintaan nappulalle. Häviä ne lätyt nimittäin. Heittikö se repu? Ei, pikkusen lyhyt. Mennään. Kato, heittää jo. Ei kerran Schumaille. Älä nyt! Kyllä. Niin se on se sama kaveri, mikä me heitettiin silloin Kerimäki. Anna avari, kun on entinen judo. No niin. Elä anna avaria, kun ne joko on me kuvaat. Kyllä. Tapuu. No. On se hyvä heitto. Mulla on pittu paskaa. Parempi heitto kuin äsken. Ota Mikko kupilissa. Et sit laittanut. Kiukuttaa saatana. Vittu tuoristun tuolla tää. No, mä oon niin mä rännin se vauhti. Tulee sit mä näin. Jotko laittaa samalla kuin äsken? Vittu, että onnistu. No kyllähän se onnistu. Siellähän se taas on. Kato. Siellä se on. Vittu, me en osaa kuvata tuolla se kuinka me... Tää!
Otetaanhan Ionilla virkko. Katsotaan, toimiko. Mitenpä noin päin. Tossa. Hyvihän tuo on. Joo, periaatteessa. Tämä on rollerikki. Miki, haluatko kokeilla? Mikä tää on? Uusi putteri. TD. No, vittu puttos sitten niille paskoille. Niin. No, laitahan nyt semmonen hieno, mikä äskenkin. No ei tullut kyllä paljon häviä. Usko. Mene läpi. Meni läpi. Nyt minä en enää koskekaan tuohon zoomin nappille. Jätkö se laittaa nyt vuorosta tuon pinnuslaiton tuolta, niin että tuossa keskellä. Mitä ei, lintu. Laita keskeltä kukki. Vittu, kun otti kiinni. Saatana, kun lähti vähän liian matala, muuten olisi ollut hyvä. Opla. No näin, sehän on tasokas hetki. Uska yli. Joo. En tiedä. Pitäisikö se mennä läpi, että se hyväksyttää tää? Onko se niinku 2,5 heitä? En tiedä. Onpahan tuokin nyt näin. Jukka Solmus, otahan tuo. Kyllä tää putteri taas mä. Tärkeintä tässä lajissa on tää hermo. Kyllä. Pysy niinku herran malinen. Se on kuppi. Se on aika lähellä kuppia, kyllä. Tää on malinen tuo kamera. Pitäisikö minun pokkaa tuota röstylä tuota, mistä siihen vetäisi täällä. Lähtee nyt ihan paperista. Lähtikö? Ihan hyvä, tuommoinen välistä. Onnistuisi jolla tavoin. No niin. Ihan paskahan tuo mun miuhe tuli ihan liian lyhyt. Paskoja ne on kai. Jopa on mehtarilla. Kiekko valinta ja... Onko mako? On. Ei, Mikko heittää safety heitä. Nyt kokeillaan tuota TT-putkia. TT-putkia.
tuonne järvi, niin haittaa mitään. Ei oo for guestki. Ei oo for guestki. Ai vittu, ei se voinu mennä. Totta. Linnan mando toi. Kato pelkä. Pieni. Oli vaan pitkä, mutta... Missä se vittu, kun ei nähnyt kiekkoa ensinkään? Tuohon se saatana metrin päähän jäi. No niin, ja se näkyy tuolla olevan, joo. No niin, kun ettei se mando oikealta puolta. Tää. Niin meni. No sitten siinä mitta. Keskellä väylä. Laitetaanko samalla se kuin viimeksi? Vai laitetaanko suoraan tuosta? Vaihdetaanko sinne mielet, mestari? Laitetaanko suoraan tuosta? No, laita suoraan. Se on varma plus. Voi olla huono valinta, no. No ei toi ollut. Totta töristi. Se on paarputti tuon. Vittu pitää alkuun katsoa paarkattoa. Ihan älyä. Hyvän Tomi kohettelu. Yhtä pitkä. Nyt laitat kuppiin, niin se on paari. Hyvin. No. Sillähän se pitää heittää. Joo. Nyt Mikko Ässälä. Nyt on hyvä. On hyvä. Mennäkö yli? Ei mennä. Sinä siitä pukstaamaan. Nyt minä laitan tuota vittu yli. Pusta yli. Vittu se on tuolla paskasäätä. En. Ei lähelle. Se mihin mulla on. Heitän. Mikko varo vaan. Hyvin heitetty. Ei siinä mitään. Meni. No niin, ihan siellähän se on. Eikö se ollut mikki OP tuo puoli? Perkele. On muuten hankala. Ei. Mä niin kovasti. Se on hyvä.
vähän vajaaksi. Se on korin mitta. Onko? On. No niin, no sehän se mitä hätää sitten. Ui, kun meni välistä. No nää jo aluvat nää. Melko hyvät. Nyt sinne open. Täs mun latto open. Kupi alas. Oi se manni, jos on vaan liian mataa. Miten tästä heitetään? Vittu miten? Otetaan tälle puolelle. Lapikas tuohon ja että tommonen ihan älyvapaa yritys. Ui, kun oli lähe. Aivan saalittavaa rakennusta. Jou. Hyvä Mikko. Laitetaan vittu hidastettuna koko tää saatana rataa. Ai. Voi ei siltä kuulu kuin mestari ääni. Tästä kuvaa. Ai kuvas. Älä nyt heitä vittu ohta minun mien tähän. Kupin allahan se oli, mutta se on rollos pikkusen, pari kolme metriä nyt kupista. Niin ja. Se on siinä, missä minulla oli edellisellä rundilla. Perseli. Erinomainen heitto. Laittaa viesti, että tämä ei heru. Mennätkö te jota eteen? No en jotain, kun se kuuluu. Thank you.
Tuosta se vielä hölmölle, että ne on ii. Saatko jättää uusi? Vittu liian hiljaa. Ota se mun lätty sit. That's it.